näissä hänen on näytettävä linjansa, kun Savolainen kävi kovan taistelun Perovuon kanssa ja sitten siinä vielä oli itse asiassa Saarinen mukaan. Ei varoitusta. Ei, punainen kortti Juska Savolaiselle. Pallo on Helinillä. Honka tulee ja kova keskitys. Jätkä taisi tulla väliin ja Heltoniviertää kyllä kädellä lähtee tavoittelemaan oman pelaajan palloa. Wexström ja korttihan siitä tulee. Se on kyllä. Wexströmille punainen. Eli näin se on. Hänellä oli varoitus alla. Kyllä. Wexström ulos kentältä. 3 minuuttia pelattu toista puolella. Keskikenttämies. Helin vasemman jalan keskitys ja hyvä jatko ja siitä se tulee. Salamana Puustinen tekee maalin. Jami Puustinen ottelun ensimmäisen maalintekijä. Helin 1-0 Hongalle. Maalintekijä se on Helinin, mikä on loistava syöttö, mutta siitä haki Kaaren Hynynen lähes kaadetaan, mutta se ei kuitenkaan johda vielä mihinkään. Sitten keskitys ja maalivahdilla vaikka se Sipiläinen ja pallo sisään. Pallo on maalissa. Sinne no, Sipiläinen hyvä syöttö eteenpäin, Ojan perä ja loistava paikka, kyllä siellä pakko tehdä maali ja sen United tekee. Heittää pallon taaksepäin Otarulle, uudella heitolla mennään. Saarinen ei aina puolustaja heittää Otarun veto blokataan, mutta pallo on Heilalla ja se on Hongalla edelleen. Keskelle rauhaa Helinille huudetaan ja Heli vetää suoraan sieltä, mutta ei saa oikein kohdalleen tätä uraa ringissä ja siellä yritti tehdä uraa ja varmasti oppii paljon asioita. Takapallo on vielä pelattu. Sipiläinen, meneekö maali? Menee! Sinne se menee. United ratkaisee todennäköisesti Suomen Cupin tällä osumalla. Honga on vaikeaa vastata enää ja niin on Myntti maalintekijä. Myntti saa hyvää viime kaudella. Sitten Heli, niin näin se pyörii, mutta vaikea on edetä kyllä, kun Antti pohja edessä ja sitten se keskitys tulee. Aivan vapaa mies ja maali tulee, ei ole paitsio. Näin se maali tulee, Jalasto on maalintekijä. Näin se maali muuttaa totta kai ja kun vielä aikaa on niin loistavaa ja Otarun syöttö Myntille, Otaru uudelleen rintakuoletuksella. Sen jälkeen pallo on Hynysellä. Hynynen suojaa Jalastoa joka paikassa nyt. Jalasto haluaa jos kuka tänään menestyä ja tällaisia pelaajia lisää. Kaikista palloista hurjaa taistelua. Pohja saa ottaa vastaan tässä. Hänen rikkeestään tulee soi pilli ja näin vapaa potku Hongalle. 26 minuuttia, 26 minuutti jatkoaikaa pelattu. Hyvä paikka hei. Janne tälle vasemmalle sisäkierteiselle vedolle. Todella hyvä paikka. Joo, Helin on ainoa joka jää katsomaan, että tuleeko jotain. Kaikki muut ovat siellä ja sinne se lähtee ja pomppaa maaliin. Näin vaan käy. Janne Saarinen tasoittaa pelin 3-3. Tampere Unitedin 3-1 johto on kääntynyt tasapeliin 3-3. Kaukaa Saarinen ampuu ja sinne se menee kaikkien läpi ja se on verkossa. Miehet juoksee, kato ristiin rastiin, peitetään kaveeni siitä täysin ja kukaan ei koskenut siihen, ei omat eikä vieraat, että näin ei pitäisi ennakoida. Vähän jo ennakoinen. Janne Saarinen ei voi kuin irvistää tuskasta. Epäonnistuminen pallo yli maalin. Se on. Ei maalia Hongalle. Miinusmerkki hänelle ja Mytti panee saada sisään. ja Mytti aloittaa Tampere Unitedilta. Hänellä itse asiassa ei kovin suuria paineita, koska tuo ensimmäinen meni, niin hän voi pitää sen linjan ja sen mihin on päättänyt ampua maailma ja kyydistyy sinne. Mytti lähtee liikkeelle ja tulee varmaan tuonne tulossa jo jälkeen Savolaisen vuosien jälkeen pelasi kärjessä. Perokoskella. Kokemusta ja taitoa on Perollakin paljon. Kapinkin voitto. Kestääkö Kantti? Minä on päättänyt. Ja tänään korjuu kaveri.